Kalevala on meille suomalaisille tuttu ja sisäänrakennettu asia ja se on liian lähellä, me ei ehkä huomata sitä, mikä potentiaali siinä piilee. Mun mielestä meidän kannattaisi Suomessa rohkeasti brändätä sitä eteenpäin, tehdä siitä osa Suomi-kuvaa ulkomailla kansainvälisesti, myydä sitä ennen kuin kiinalaiset tekee sen meidän puolesta. Opiskeluaikana mä hoidin yhden Katanokalla asuvan leskirouvan oikeusjuttua. Se vaati vahingonkorvausta taloyhtiöltä. Me voitettiin juttu Helsingin Rastuvan oikeudessa ja mentiin kahville. Ja mä voinkin sanoa, että mun juristinura on ollut aika menestyksekäs. Mä oon voittanut 100% jutuista. Tää jäi ainoaksi. Ja mun mielestä on lyhytnäköistä ajattelua, jos halutaan yliopistosta tehdä semmoinen nopea, kapea uraputki, joka johtaa johonkin työpaikkaan. Yliopiston täytyy olla laaja-alainen ja siellä täytyy tutustua ihmisiin ja opiskella elämää varten.